osa-alueiden asiantuntijoiden kanssa, mutta myös pystyy ratkaisemaan itsenäisesti ongelmia. Hei! Menestyksekäs projektien luotsaaminen edellyttää projektipäälliköltä suunnitelmallisuutta, organisointikykyä, vastuunottoa ja hyviä viestintä- ja vuorovaikutustaitoja. Valmista paikollenne! Hep! Metallipinnoille soveltuvat sarjaan kuuluvat metallipohjamaalit. Suihkuta ensin ohut kerros pohjamaalia ja anna kuivua sen pari minuuttia. Muista ravistaa paljon kiinnitetty huomioon siihen, että nämä olisivat mahdollisimman kustannustehokkaat, joustavat ja viihtyisät. Myös energiatehokkuus on meille erittäin tärkeää. Opinnoissa onnistuminen minulle työpaikan tulevaisuudessa. Tämä auttaa minua työllistyyn erinomaisesti, koska mulla on jo työpaikka. Mä oon oppisopimusopiskelija. Kyllä TAKK pystyy tarjoamaan semmoisen opiskelun, että saa töitä. Pitää myöskin itse olla aktiivinen.